Joo, eli Jyrki Sukula, sä oot tommonen ruokapioneeri ja muuten, niin missä sä syöt Porissa esimerkiksi tänään lounaas? Tiedäksä jo? Mä en tiedä. Mä lähden tutustumaan Porin valikoimaan tässä heti tämän jälkeen. Ja kyllä ajattelin nauttia täällä lounaan ja varmaan syön useammassa paikassa, että käyn vähän kiertelemässä, mutta... Porilainen pitopöytä, siihen kuuluu muun muassa lanttulaatikko, niin miten, pitäisikö se heivata sitä pois ja ei, miten missään, sitä voisi päivittää? Ei missään nimessä pidä heivata pois, mutta se mikä mun mielestä niin kuin, lanttulaatikko on mulle enemmän talviruoka ja niin kuin tää koko Satakunnan alue on yksi meidän Suomen tärkeimpiä niin kuin ruoka-aittoja. Täällä kasvaa maailman parhaat porkkanat ja täällä tuotetaan paljon hyvin moninaisesti rikasta ruokaa. Tämä on oikein mun mielestä hyvä paikka tulla keskustelemaan lähiruuasta ja suomalaista ruoasta yleisesti. No mitäs sitten, kun mennään tuonne snäkäripuolelle, niin porilainen on tämmöinen tunnettu paikallinen herkku, niin mitäs siitä saisi gurmeeta? Voisiko sitä tuunata jollain? Kyllä mun mielestä porilainen on gurmeeta ihan pelkästään silloin, kun siinä on hyvät raaka-aineet, hyvä leipä. Oikein rapeeksi, mä tykkään rapeeksi grillattu makkara siellä mä tykkään jahtimakkarasta siellä välissä ja hyvä sinappi kyllä mä ehkä oluenkin sen kanssa, vaikka Porissa ei enää olutta pannakaan, niin kyllä mä karhun sen kanssa juon. No mitäs sitten, jos ajatellaan, sä arvostat hyvää ruokaa ja laatua ja lähiruokaa ja tämmöistä, niin mikä on sitten sellaista, mitä sä et söis? No mä en sano suoraan, mitä mä en söisi, koska kyllä mä yleensä aina maistan kaikkea. Mä en ole kauhean ennakkoluulo, mä pyrin olemaan rohkea sen ruoan suhteen, mutta mä en erityisesti niinku... Mä en pidä niin kuin liian monimutkaisesta ja liian jalostetusta ruuasta, mutta mä oon tämmönen perusraaka-aineiden perusruuan ystävä ja on se sitten hienommassa ympäristössä tai hienommassa ravintolassa, niin mitä vähemmästä on työstetty ja mitä enemmän antaa raaka-aineen tilaa, niin sen parempi. Mä pidän omintakeisesta ruuasta. Tykkään siitä, että on sitten kotiäidin tekemää, on sitten ravintolakokin tekemää, niin siinä pitää olla joku persoonallinen leipä. Missä kohtaa sä meet siitä, mistä aita on matalin, eli käytätkö sä jotain puolivalmisteita tai tämmöistä? No ehkä mun niin kuin eniten käyttämä valmiste on jäätelö. Sitä mä en tee itse, mutta kyllä me pääsääntöisesti kotona pyritään tekemään kaikki ruoka aika pitkälle itse. Että toinen, mitä mulla ei ole hirveän hyvä pizzauunia, että mä kyllä joskus käyn ostamassa pizzaa.